pois! Housut pois! Housut pois! Otetaan pois! Otetaan väkisin! Ei väkisin, se on raiskaus. Eikö se oo yllätys? Ei mitään yllätys, se on mukavaa. Se on punapaini! Tänne tänne näin! Tänne näin! Vilko! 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 Ota housut pois! Vilko! Hyvä! Vilko! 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 Pelko! Siinä on viikkoa tullut! Hyvä! Yes! Hyvä! No niin! Punapaini! Tää suuhuu! Ansukua! Ansukua! Yes! Punapaini! Punapaini! En uskalla. Se oli haaste! Se oli haaste! Sun kanssa! Se oli haaste! Se oli haaste! Munat esiin! Jätkä huutaa!